se joukkueen henki ja se tuki on semmoinen ehkä se rugbyn olennaisin osuus. Ja sitten kun tää on semmoinen herrasmieslaji, eli sitten kun pelissä saatetaan välillä tunteet lämmetä ja voi välillä nyrkilläkin vähän lyödä, niin sitten pelin jälkeen mennään oluelle yhdessä. Rugbyn tilanne Suomessa on kaksijakoinen. Aikuispelaajia riittää ja SM-sarjan joukkueen määrä tuplaantuukin ensi kaudeksi 5-10. Junioripelaajia on sen sijaan vain vähän. 15-18-vuotiaat pelaavat yhdellä sarjatasolla. Aika monella on jääkiekkoa, painia, jalkapallotaustaa ja sitten monella on sellaiset 16-17-vuotiaana ne jää sitten pois ja sitten rupeaa etsimään vähän uutta, vähän ei niin vakavaa lajia. Sitten jääkiekkoa harrastaneille, niin rugby on hyvä kontaktilaji, niin sitten semmoisia eksyy paljon tänne. Entisten jääkiekkoilijoiden lisäksi rugbyjoukkueesta saattaa löytää vaikkapa lentopalloilijoita tai telinevoimistelijoita. Laji vaatii monipuolista osaamista ja kentälle halutaan erilaisia pelaajatyyppejä. 1,90 m pitkä, paino siellä 100 yläpuolella. Sitten pitäisi olla kova kunto ja aika kova 60 metrin pikajuoksu. Se on se stereotyyppinen rugbyn pelaaja, mutta yleisesti ottaen rugbyssa niin kaikki hyökkää ja kaikki puolustaa. Et sitten joukko on jaettu tämmöisiä etupelaajia, jotka on keskimäärin vähän raskastekoisempia, keskipainot siellä yli 100 kiloja. He on enemmän sitten juoksee lyhyitä matkoja, kantaa palloa lyhyitä matkoja ja yrittää sitten sitoa vastustajan puolustajia niin, että sitten nämä nopeimmat kaverit saisi enemmän tilaa juosta. Sitten se pallo pelataan niille nopeille kavereille ja ne yrittää sitten juosta vastustajasta enemmän ohitte, kun nämä isot kaverit juoksee sitten enemmän päin ja yrittää juosta yli vastustajasta. Sitten muutama joukkueessa on semmoinen, joka osaa potkia sitten, että jos ollaan esimerkiksi omassa päässä, niin tämmöisiä purkupotkuja, niin ne on aika olennainen osa tuota peliä. Semmoisia pitää olla. Tottumattoman silmin laji saattaa vaikuttaa sekavalta väkivaltamässäilyltä. Salmivalli kieltää lajin väkivaltaisuuden, vaikka toki myöntääkin pelaajien hakeutuvan kontaktitilanteisiin aivan tarkoituksella. Ei kontaktilaji ja laji kuin laji, niin sitten periaatteessa ihan missä vaan urheilulajissa voi asiat äityy väkivaltaiseksi, mutta ei mun mielestä rugby ole millään tavalla lajina väkivaltainen. Kyllä enemmän rugbyn pelaajat on sitten hakee sitä kontaktia, ihmiset ei sitten ehkä hakeutu sitä lajin pariin, jos ei olisi halua siihen, että vähän sattuu ja vähän vuotaa verta. Rugby mielletään usein miesten kontaktiurheiluksi. Todellisuudessa se on kuitenkin erittäin tasa-arvoinen laji. Ellei ainoa, niin yksi harvoista kontaktilajeista, missä on miehillä ja naisilla samat säännöt. Se ehkä osittain vetookin sitten naisiin, että heillä ei ole hirveästi vaihtoehtoja kuitenkaan näissä kontaktilajeissa, niin kuin miehillä on. Ja periaatteessa voidaan pelata keskenämme. Okei, siellä on tietysti fyysisiä eroja miehissä ja naisissa on, mutta periaatteessa me voidaan pelata sillä, että siellä on sekä joukkueet. Et sitten jos on vähän vähemmän väkeä, niin sitten harjoitellaan kyllä ihan yhdessä. Kuitenkin taklaustekniikat on samat ja säännöt on samat, niin voidaan ihan hyvin tehdä samoja harjoituksia. Muiden pikkulajien tapaan myös rugbyssa rahat ovat tiukassa. Sponsoreita löytyy jonkun verran, mutta maajoukkuessakin pelaajat joutuvat maksamaan osan pelimatkoista itse. Euroopan lajiliitto yleensä korvaa noin puolet ja toinen puolikas tulee sitten omasta taskusta, majoituksista ja lennoista ja ruuat tietty omaan piikkiin. Se on myöskin sitten hyvällä porukalla ulkomaan reissu. Ei se välttämättä huonoa, vaikka kuitenkin vaikka urheilemassa ollaankin, ettei siellä paljon ehdi yleensä nähtävyyksiä katsella, mutta